Portfolio-oppiminen on työskentelytapa, jossa oppiminen pohjautuu oppilaan oppimisprosessiin sekä oppilaiden tiedon rakenteluun. Portfoliossa oppilaan oppimisprosessi tulee näkyväksi. E-portfolio on yksi työkalu portfolio-oppimiseen. E-portfolio on oppilaan sähköinen reppu. Oppilas kokoaa portfolioonsa omia tuotoksiaan ja tekee näin näkyväksi sen, mitä ja miten hän on oppinut. Oppilaan tuotokset voivat olla esimerkiksi tekstejä, kuvia, skannattuja piirroksia tai kännykällä kuvattuja videoita. Lisäksi portfolioon voi liittää eri ohjelmilla ja sosiaalisessa mediassa tehtyjä tuotoksia. E-portfolio kerää yhteen oppilaan oppimishistorian. E-portfolio tekee oppilaan oppimisprosessin sekä osaamisen näkyväksi. Näin opettaja voi arvioida ja ohjata oppilaan oppimisprosessia ja etenemistä. Opettaja näkee e-portfoliosta oppilaan opintojen aikaisen edistymisen laaja-alaisesti. Tiedot, taidot, soveltamisen kyvyn ja oppilaan oman ajattelun. E-portfolio tekee oppimisen näkyväksi sekä oppilaalle itselleen että hänen vanhemmilleen. Kun arviointi kohdistuu oppimisprosessiin, se ohjaa oppilaan kokonaisvaltaista kasvua ja kehittymistä. E-portfolio tukee uusien opetussuunnitelmien toteuttamista. Uusissa opetussuunnitelmissa on määritelty laaja-alaiset tulevaisuuden taidot. Näitä ovat esimerkiksi ajattelu, oppimaan oppiminen, monilukutaito, työelämätaito, yrittäjyys sekä tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen. E-portfolio on työkalu opettajalle laaja-alaisten taitojen arviointiin. E-portfolio on rakennettu oppilaan työkaluksi. Se sisältää portfolion eli osaamiskansion lisäksi muun muassa työkalut henkilökohtaisen opiskelusuunnitelman eli HOPSin tekemiseen, oppimispäiväkirjan pitämiseen sekä oppilaan omien tuotosten julkaisemiseen. Portfolio on oppilaan oppimisen työkalu ja osaamisen esittämisen väline. Osaamiskansiossa oppilas rakentaa omaa oppimisportfoliota, jossa voi olla tekstiä, kuvia, ääntä tai vaikkapa kännykällä kuvattua videota. E-portfolio on kehittyvä kokonaisuus, jota kehitetään käyttäjien ideoiden pohjalta yhdessä opettajien ja koulujen kanssa. E-portfoliota kehitetään kokeilemalla ja saaduista kokemuksista edelleen kehittämällä. Näin varmistetaan, että se toimii käytännön opetustilanteissa.